Tänään me puhutaan Villen kanssa vähän siitä, miten, minkälaiset sukset kannattaisi valita juniorille tonne ihan Free Park-käyttöön. Tässä oikealla meillä on kaksi twiniä, näitä freestyle-suksia, ne on semmosia, mistä me osataan teille enemmän kertoa. Ja kerros Ville, mitä ne twinit on? Twinit on molemmista päästä käyristettyjä suksia. Suositellaan parkkilaskemiseen ja yleisesti freestylin aloitusvaiheessa laskemiseen. Niillä voi laskea molemmin päin, joten ne aika kätevät yleisesti laskemiseen. Tämä suksi on vähän enemmän suositeltu sellaiselle, joka osa on vähän enemmän laskenut, ja sitten tämä ihan oikeamman puolisen on ihan sitten puhtaasti lasten suksi. Siinä on vaahtoydin ja se ei ihan niin hirveästi kestä temppuja. Ja tässä vähän pidemmässä on puuydin. Puuydin kestää yleisesti ottaen huomattavasti paremmin. Nyt puhutaan vähän siitä, minkä pituista suksee juniorille kannattaisi hankkia. Oskari oikeassa kädessä on Carving puikkari, ja se on suurin piirtein nenään asti pituus siinä nyrkkisääntönä. Ja sitten tässä vasemmassa kädessä on Atomicin twini, se on vähän pidempi, suurin piirtein omaan pituuden, vähän lyhyempi. Niin kuin juniorille kannattaakin olla.